Episodi IV. Uusi hyppy. Mä luulen, että kaikilla meni toi juttu ohi. Telakoituminen tapahtuu saunan lauteilla. Se oli mun Darth Vader-imitaatio. Rakennetaan tästä mun DJ-laite niinku. Mä soitan tänään Darth Vaderi polttareissa. Kenen kanssa menee naimisiin? Palpatine. Mitä? Custom story. Jos sä katot sitä Palpatinea leijokuukka, niin se näyttää epäilettävän paljon kyllä vanhalta naiselta. Onks toi perukki vai onks noi hiukset aitoa muovia? No aidot pullat tässä minun korvilla. Korvapuustit. Korvapuu. Mikä tää on? Siinä on karhunvatukka. Ne on näitä uusia popsikkaat hahmoja. miksi jokaisessa Aladdin dubissa pitää sanoa? Mutta Jasmine! Se ei sano mitään muuta. Mutta Jasmine, sinun täytyy ymmärtää, henki vei neitsyyteni. Vain sinulle voin luottaa mixteippini, viettämä veljeni. En halua. Viessä, syössä! Missä on tyttäreni? Siinä on tyttäreni, Anne. Et saa koskaan kuulla mixteippiäni, en tiedä missä se on. Saanko nähdä tietysti se? Mitä vittua, isä? These are the people behind 9/11. Yo, Star Wars fanit, se olen minä, Luke Skywalker, Darth Vaderin poika, Leijan veli ja aavikon ainut valkoinen mies. Katsotaan, kun hiekkakansa lypsää lehmää. Sieltä tulee Obi-Wan humalassa, kuten tavallista. Mitä vittua täällä tapahtuu? Tekohengitystä annettava. Suusta suuhun. Hei Ben, kiva kun hengätään yhdessä ja tiedetään kiekasta laatikoita. Kyllä se pitää. Veljenpojan kanssa hengata täällä. Mennään tappamaan kaikki kengurut ja hiekkakansalaiset. Ne vei mun roidit! Meinaanko sun housut tippuu, kun sä koko ajan pidät tosta? Joo, mulla ei oo vyötä. Pidän ihmisten tappamisesta. Eivät ne ole ihmisiä, ne ovat avaruusolentoja. Hehehe, trolli oli! Sut on kenobioitu. Ei kuulosta ihan hirveän hyvältä, mä tiiän, mä kehittelen vielä tota nimeä, mä kehittelen sitä vielä. Tule kyytiin, vanhus. Siinä on kyllä kaksi paikkaa, mut sun läskipersen vie molemmat, en pääse. Tässä on sun lannoita läjä. Olen ollut täällä niin monta vuotta ja paskaa vaan kertyy. Tässäkö sinä pidät sitä kaikkea? No en minä nyt kotona ainakaan voi pitää. Voi vittu, kytät on täällä. Oh no, it's the feds. Fuck 12. My weed farm will never get busted. Löysivät pyykkifarmini. Hei, kato! Kato. Kato, täällä on 4 kappaletta rohkelikon sukkia. Nyt me voidaan vapauttaa doppi vaikka kuinka monta kertaa. Kerroinko muuten, että opiskelin tylypahkassa nuorempana? Et kerro lisää. En. Sulla on ne sukat aika... Ne on aika kulmikkaat. Ne on runkkusukkii. Koettunut. Hyi helvetti. Olen pahoillani, että sinun piti nähdä tämän lukea. Tulit huonoa aikaa. Vitsi, että sulla on ruma elukka tässä. Mä tapaan hänet. Se on mun brontosaurukseni Elmo. No, kiitos vaan. Minun pitää löytää minun vanha ase. Se on Afganistanin pääkaupunki Beirut. Onpas ruma kaupunki. Joo, no niin, hei, soittakaa paranoid pojat. Lää minun poikaani. Me ollaan oltu baaris puoli minuuttia, täällä on murhattu jo 2 henkilöä. Oho! Hui kaiken! Se oli vahinko, minä yritin vaan ottaa oluen pöydältä. Nyt meidän pitää ampua kaikki, Chewie! Minä täytyy taistella tiemme ulos! He soittavat John Williamsin musiikkia. Ei he lähes viuluun, mutta silti kuuluu. Ei! Meidän piti työntää se. Sorry, en mä... It's ruined. En mä tiennyt, että se menis rikki. Minä olen Han Solo. Mä oon Han Solo. Olen sinkku, herkku kuin kinkku. Kato, Lego Star Wars, 8:30. Se on aika pitkä elokuva, 8:30. Time to fuck off. Before Jabba the Hutt comes here and says it. Paska. Pitää äkkiä lähteä ne, kun huono CGI jappa tulee ja kiroilee suomeksi. Paska! Oi! Varo, mihinkä ajat? Miten me voidaan joutua kolariin avaruudessa? Me voidaan kirjaimellisesti lentää mihin vaan. Onko Obi-Wan siellä annuksessa? Olen täällä! Okei, kiva.
Niin, sateenkaaren värit. Pride-viikko kuolon tähdellä. Tappakaa Obi-Wan, hän yrittää paeta! mitä? Saakeli! Niin ampunut sitä, näikkö? Hän yrittää liittoutua Dark Vaderin kanssa meitä vastaan, heillä molemmilla on sähkökepit. Niskalaukaus. Mitä helvettiä? Alastomia miehiä. Tuhottiin just firman orgiat. Kolme nellaa. Yksi, kaksi, kolme. Hoplop. Toi ihan niinku hoplop. Joku lapsi on oksentanut tänne pallomereen ja kaikki. Obi-Wan, ota toi minikit! Obi-Wan, Darth Vader, kumpi vaan, ottakaa toi, me tarvitaan se. Ottakaa se! Kuin vaikea se on ottaa, ne niinku kirjaimellisesti on siinä ihan vieressä, eikä kumpikaan osu. Se on paha lähteä tämän skaalan parkkihallista maksamatta lippua. Luukilla oli kyllä niin pokerinaama, että voi ei, mies jonka olen tuntenut päivänä pois. Tässä näkyy Flash-animaationi. Mitä mieltä olette? Kuvaako se siittiön matkaa munasoluun? Okei, okay, let's go. Mennään tuhoamaan ilmassa leijuva pallo. Ei, tää oli tää vittu aluskenttä. Vittu mä nää on persestä. Tää on kyllä huonoin kohta muuten koko leffaa tää viimeinen. Se tosiaan tuo Vorin staariin, mutta se ei oo vaan niin mielenkiintoinen. Onko se ystävyyden viimeinen koetus? Ystävyyden loppuhuipentuma? Se ampuu mua! Isää! Lopetaa! Lopetaa, mä tiedän, sä vihaat mua. Meidän täytyy tehdä, mitä se direktööri kutsui. No niin. Siemennykseksi. Sinulla oli se pallo. No okei, no hei. Sinä teit tuon viimeisen työn, mutta sovitaanko, että minä Luke Skywalker otan kunnian tästä kaikesta? Joo. Käy hyvin. Kiva. Mikä sun nimessä on, haluan tietää? James. James Groundrunner. Hei James Groundrunner, lukee kertoa, että sä puhuit meistä paskaa, niin viedään sut tuonne tiloitettavaksi. Kaikki on tiloisia. Oikeudenmukainen loppu. Kaikki saivat sen, mitä heille kuului. Menetettyään vaatteensa taistelussa Dark Vaderia vastaan, Obi-Wan joutuu nyt hiippailemaan alasti kuolon tähden käytävillä.